Tässä treenissä heilutellaan ja pyöritellään ylävartalo auki, eli paljon rankaa liikuttavia liikkeitä. Lähdetään liikkeelle siitä, että asetetaan kädet tänne harteille, jalat noin lantion leveydellä, lantio tiukaksi ja lähdetään täältä pyörittämään ylävartaloa mahdollisimman laajassa kaaressa. Eli kuvittele, että sun päälaki on täällä harpin kärki ja lähdet piirtämään sillä päällä mahdollisimman isoa ympyrää. Eli lantio liikkumattomana ja kierto tulee täältä koko selkärangan alueelta. Hyvä. Ja sama toiselle puolelle. Eli lähdetään taas laajalla liikeradalla. Pää pysyy hyvin harteiden päällä. Eli leuka samassa asennossa. Ei lähdetä nostamaan päätä tänne ylös, vaan keskitytään siihen, että haetaan se liike sieltä lanne-rintarangan alueelta. Hyvä. Toinen liike. Eli lähdetään tekemään käsien heilutukset molemmille puolille. Eli täältä aina kun kädet heilahtaa toiselle puolelle, niin sieltä vastakkainen kantapää saa nousta maasta. Katse voi hieman kiertyä mukana tai katse voi myös olla eteen suunnattuna. Eli haetaan hyvä kiertoliike sinne puolelta toiseen. Eli lantio saa kiertyä tässä liikkeessä mukana, kädet mahdollisimman rennot ja heilutetaan puolelta toiselle. Ja muutama toisto vielä. Yes. Ja sitten otetaan vielä kolmas liike, eli nyt haetaankin se kiertoliike tänne rintarangan alueelle. Lantio tiukaksi ja lähdetään täältä tekemään pumpate. Kierrot, tehdään 3 pumppausta molemmille puolille. Eli olkakyynärvarren kulma noin 90 astetta. Lantio ei kierry mukana. Koko ajan pidät lantio tiukkana ja kierrot puolelta toiselle. Ja 3 pumppausta. Ja vielä viimeiset molemmille puolille. Ja seuraavaksi otetaan vielä hartiat, eli tuodaan hartiat tänne eteen, nostetaan ylös, vedetään aktiivisesti lapoja yhteen ja alas. Eli etukautta ylös ja sieltä lähdetään pyörittämään. Aisti se, että pää ei tipu hartioiden etulinjalle tai tänne hartioiden etulinjalle sivusta katsottuna, vaan pää pysyy hyvin aktiivisesti harteiden päällä koko liikkeen ajan. Ja vielä viimeiset pyöritykset. Eli tärkeää antaa päivän aikana, jos teet paljon staattisessa asennossa, kädet alhaalla töitä, niin aineenvaihduntaa sinne rangalle ja toisaalta myös sinne olkanivelten ja hartiarenkaan alueelle.